Liukutetaan video ja tilaa meidän kanava. Jee! Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja mä oon... Okei, aloitteko te? Ja sitten sä voit sanoa, että ja mä Maria. Okay. Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja mä oon Maria. Joo, eli me ollaan täällä tänään Marian kanssa. Ja Maria pitää siis semmoista Insta-tiliä, kun Leukemia with Maria. Ja Maria siis lähetti meille viestiä Instassa, että sä haluaisit tehdä yhteisvideo ja nyt täällä me ollaan. Ja kohta näette, että miksi haluaisit tehdä yhteisvideo. Ja te saitte kysyä meiltä Instassa kysymykset, mitä te haluaisitte kysyä. Maria, kerro vähän itsestäsi. No, mun nimi on Maria ja mä oon 15-vuotias ja mä harrastan tanssia. Ja sitten mä menen laulutunneille syksyllä. Ihanaa! Ja mulla on lemmikkinä koira, joka niin kuin on täällä, ja sitten kissa on nyt hoidossa muualla. Joo, tosi ihanaa. Mekin rakastetaan lemmikkiä niin paljon. Me just saatiin mun pentu koira. Niin Astra. Se on ihanaa. Yeah. Se on itse asiassa just meillä täälläkin mukana. No nyt kun sä kerroit vähän itsestäsi, niin tosi moni on kysynyt, että mikä leukemia on, niin voisitko vaikka kertoa? Se on syöpäsairaus, jossa menee niin kuin se syöpä luitimessa voi olla syöpäsoluja, perässä voi olla syöpäsoluja ja sitten joskus se leviää keskushermosta, niin kuin mulla kävi, kun uusiutui se sairaus. Ja sitten menee veriarvot huonoiksi, eli hemoglobiini on sellainen, niin kuin, että veressä on sellainen happipitoisuus. Elkku. Vai niinku... Keskellä. Tärkeän. Tosi hienosti selitetty kysymyksen keskellä ja eräs. Tässä vähän haises kahtaa. Anteeksi, otta vaan. Niin, sitten menee veriarvot huonoiksi, esim. Hemoglobiini. Että kun hemoglobiinin kuuluisi olla joku 130 mun ikäisiltä, en mä tiedä, joku 130 tai yli. Ja sitten mulla oli ihan alhaisimmillaan 60 hemoglobiini ja sitten mä niin kuin menin koomaan, kun mulla oli sisäelimet niin suurentunut. Ja no just menee veriarvot huonoksi, voi tulla mustelmia ja sellaista. Ja sitten niiden syöpähoitojen aikana niin lähtee hiukset aika usealla. Mut ne ei lähde sen sairauden takia, vaan niiden hoitojen. Joo. Mä oon joskus kuullut jotain tuollaista tossa... tiedättekö te, mikä on Alexia ja Katie? Se on semmoinen Netflix-sarja. Joo, se on niin ihana. Siinä, joo, se on tosi kiva. Se on siellä Alexa on siis leukemia siinä. Ja niin siinä just sanottiin, että niinku hiukset ei lähde niinku siitä sairaustua vaan niistä joo. hoitoista. Mä oon just sillä vikalla kaudella. Ai, ihanaa. Joo. Mä oon kattonut itse asiassa ne kaikki. Tai vikakausta. Mä oon vasta jotain neljänneksi jäästä joskin. Okei. Mut joo. Joo. Okei. Joo. Sä selitit nyt ihan super hienosti tosta. Niin, mä oon ihan niinku sille speechless. Niin, sille sä oot mennyt vaan suoraan niinku lääkäriksi. Wow. Se on selittää niin hienosti. Niin, ja sä oot ihan oikeesti. Wow. Kiitos. Niin kun sä selitit tosta leukemiasta, niin sitten joillain muilla saattaa olla niin kuin jollain meidän katsojilla sama tai sitten joku sairaus niillä itsellään tai jollain niiden läheisillä tai ystävillä tai jollain. Niin haluaisitko antaa jotain vinkkejä tai niin kuin mitä sä haluaisit sanoa niille? No se sairaus, kun miettii sitä aikaa sairauden jälkeen, niin se aika menee silleen tosi nopeasti, että vaikka se tulee pahoja kipuja ja väsymystä ja ei välttämättä jaksaisi enää sairastaa, niin sitten sä oot tosi ylpeä itsestäsi, kun sä oot selättänyt sen sairauden. Että kannattaa muistaa, että sä oot tosi vahva, kun sä jaksat sairastaa. Wow, just tälleen. Ihana vinkki. Ihana vinkki. Mut kannattaakin olla tosi ylpeä itsestään. Niin kannattaa. Ja me ollaan kans ylpeitä sinun. Mikä oli sun eka reaktio, kun sä sait tietää, että sulla on leukemia? No mä pelkäsin kauheasti, että mä en selviäiskaan. Ja sitten mä en tykännyt, että mun hiukset lähtee. Koska niinku, mä en tuntenut ketään sellaista mun ikästä, joka olisi kalju. Että niinku, mua harmitti se, että mun lähtee hiukset ja että miksi just mun. Ja sitten mä pelkäsin, että ihmiset on ilkeitä sen takia, että mulla ei olekaan hiuksia. Aa, mut
mielestä siis kaikki näyttää niin upeilta ja ihan etikamaisa. Niin jos ne on oikeita ystäviä, niin sitten ne varmasti niinku ymmärtää. Niin. Jep. Ymmärtääkin. Ja siis on esimerkiksi niinku ihmisiä, jotka niinku haluaa olla kalvia, se näyttää kans tosi upeilta. Niin näyttää. Kaikki saa olla sellaista, mitä haluaa. Just tällainen. Mä olin muuten sun ikäinen silloin, kun mä sairastuin ekan kerran. Ah, okei. Okay. 12. Jep. Yeah. Ja sit uusi juttu, kun mä olin 14. Okei. Mutta onneksi sä oot nyt selvinnyt siitä. Joo. Ihanaa. Nyt oli viimeisen luudin näyte puhdas. Ja mulla on tehty sellainen uudenlainen kaartaisoluhoito. Et kun ennen tehtiin kantasolusiirto, niin mulle tehtiin kaartaisoluhoito. Niin se oli sellainen, että mä olin jo kuukauden sairaalassa. Ja sitten niinku, mulle vaihdettiin niinku solut. Ja nyt niiden pitäisi olla terveitä soluja. Ja se on vähän niin kuin elinsiirto, mutta siirretään soluja. Okei. Okay. Kun me käytiin esimerkiksi semmoisessa niin vanhain kodissa, yeah. Niin siellä me käytiin sitten soittamassa. Niin sitten, kun se soittaa siis käyrätorveen, niin se oli soittanut yhden nuotin. Ja sitten ne kaikki vanhainkotilaiset olivat silleen, wow, niin upea, bravo! Se taisi lukea sun kirjassa. Joo, niin lukikin. Sä oot tehnyt hyvin researchia, tietikään. Mäkin olen ollut sillä vanhain kodissa. Mut mä oon laulanut siellä, mä oon ollut 3-vuotena, kun mun mamma, mut se on siis nyt kuollut, mutta toi, se oli siellä hoitokodissa, niin sit mä menin laulamaan sinne. Kuulostaa ihanaa, että sä oot lähdenyt tänne niitä. Ja sit me jaettiin siellä kans lahjoja, että mä olin tonttu, ja sitten mun muori, niin se esitti joulupukkiin. Ihanaa, kuulostaa tosi kivalta. Ihanaa. Jep. Me kuultiin, että nyt jos pääsit pois sairaalasta, sä oot nyt ihan kotona. Ihanaa. Ja nyt suos ei ole enää mitään syöpää, niin ihanaa. Niin kerrot sä vähän siitä? No mä en sille juhlistanut sitä vielä, koska musta tuntuu, että mä juhlistan sitten, kun korona on ohi ja että mä voin kutsua monta ihmistä sinne ja tälleen. Ja se oli tosi ihanaa päästä kotiin. Mä itse asiassa aluksi rupesin siivoamaan ja purin mun kaikki tavarat, koska sitten sinä iltana mulle tuli pari kaveria käymään, niin mä en halunnut, että kaikki on ihan niinku sekaista. Joo, okei. Mutta ei kuulosta tosi kiva. Ei sä niinku vaan aloit sitten siivoten silleen tulemaan takaisin. Joo. Mitä sä ajattelisit sen juhlistaa sitä? Eli aiot sä kutsua kavereita ja pitää joku isot bileet? No, varmaan niin kutsu kavereita varmaan yöksi. Ja sitten mun sukulaisten kanssa silleen, että kun mulla on rippi, niin mulla oli konfirmaatio jo toukokuun lopussa, mutta kun oli korona ja mulla oli niin iso se infektioeristys, niin mä pidän ne rippijuhlat sitten, niin kuin, sitten kun on parempi tilanne. Kuulostaa hyvältä. Ihanaa. On ollut tosi ihanaa kuunnella, kun Marja puhui. Mutta yksi yleisimmistä kysymyksistä oli Marjalle, että onko Elina ja Sofia samanlaisia oikeassa elämässä kuin videoilla? Siis toi oli niinku ihan kysytyin kysymys. Toi oli yleisin. Kyllä te mun mielestä olette aika samanlaisia kuin videoilla. Mutta siis kun mä katsoin teidän ja Saara Daniela niin video, niin kun sä olit vähän pidempi kuin Saara, niin mä luulin, että sä oot sitten tosi pitkä, mutta sitten mä tajusin, että Saara on silleen aika vähän lyhyempi. Eli pieniä semmosia juttuja, mitä ei ihan videoilla niin kuin näy. Joo, siis Saara on semmoinen aika lyhyt. Ja mut sitten siis, joo Saara, koska siis se on siis, sehän, onko se jo 18 täyttääkö se? Saara täyttää 18, mutta se on silti muodin silleen ehkä. Ja me luultiin, että Saara on siis pidempi, mut sitten se vaan näyttää siltä, että mä oon ihan superpitkä siinä Saara vieressä nyt siinä videolla, mutta... Sähän istuit korkeammalla tuolta, kun istuiks mä korkeammalla? Sä istuit korkeammalla. Ai niin, koska ne on aika lyhyt. Mutta oli ihan haastatella sua ja nyt tekin tiedätte lisää nytten Marjasta ja Marjan tarinasta. Vau, wow, oli kyllä tosi mielenkiintoista. Niin joo. Teillä oli tosi hyvät kysymykset. Kiitos, se oli tosi hyvät vastaukset. Nyt mun on pakko päästä seisomaan, kun mulla istut. Noin. Mutta
Toivottakaa tämä video, jos tykkäsitte, ja tilatkaa meidän kanava, ja sitten on vielä tilanne, ja kertokaa teidän kaikille kavereille, ja seuratkaa meitä Instassa ja TikTokissa, ja seuratkaa myös Mariaa Instassa, ja YouTubessa tilatkaa sen kanavaa. Nähdään seuraavassa videossa, moikka!